Hei, pikku vinkki koskien rosmariinia, itse asiassa myös muitakin yrittäjiä, mutta varsinkin tässä kaverissa, niin ei kannata heittää rankoja pois. Tietysti nämä vihreät kaverit, nämä lehdykät on niitä käyttää ensimmäisenä, mutta nämä kuivuu huoneelämmössä aika näpisti. Näiden päällä voi tietysti hiillostaa tai jos tekee pitkään haudutettavia patoja, niin murtaa vaan ja heittää kyytiin. Ja jos käyttää rangan tuoreeltaan, niin se voi veitsen hamaralla puolella muutaman kerran napsauttaa, niin sieltä lähtee aromia edelleen esille.